Mä en näe ketään. Open your eyes, fool! Kulma. Pakki truu, pakki truu. Joo. Mitä se oli headshotti? Missä on alkaa kitsi? Täällä vika. Vittu toi on kyllä B. Mitä vittu? Fountain. Leimaa koko ajan. Jep. Ei se sieltä. Okei. Okay. Oh my god. Nice. Tapa kaikki. You fucking shit. Saat tällä. Ei. Connector jump. Mitä? Good job. Miten me voitettiin tuon roundin? Did you guys? Vittu täällä vyöryy saatana juna teidän päälle. Oh my god. No niin, go away fast. Menkää. Triplas magias best. We dedicated boys. Jokainen meni vittuiksi. Ei vittu. Way low. Window. Hyvä. Pikka oli. Jubaan! Tappakaa se, ottakaa bossi. Kaikki longille. Ei rush. Joo, sitten on kuulitteko muuten, että Hesburgerissa oli muutettu noita ranskalaisia erilaisiksi. Kuulemma ihan mitun perunanpussia. Tätä on jäkee! Se kaatu! Se peli kaatu! Sille ei välttämättä aikaa. Ei aikaa. Ei kerke. Miten se ehtii? Kirjaimellisesti alku musat soivas lopeessa, vitut. Mitä? Se on vielä sun avikka. Ai niitä on yksi jäljellä, vittu mä oon ihan huutis. Miten? Se osui mun 3 kertaa, mulla lähti 3 HP:ta. Lähellä. Jäi. I don't have a smoke! Oh, I see. What? How? Oh no! There we go. I missed with the flash. Mä oon laittanut sulle rahaa vittu mobiili. Et oo laittanut, mulla ei oo mobiilepeitä. Miku peittäs mut kuolee, otti mun bossaakin dropannu mulle ase. Kela ku tässä ois AK-sata. Kyl. Hyvä äijä. Tosi hyvä äijä. Heitti se M4-se. Mitä se pingas vitun kovaa? Teemu vittu, eikö roo Teemu vittu. Se chillaa. Holy fuck. Smidis. Kiva, et kukaan ei treidannu sitä.
kun ei näe ketään. Tulee. Täällä on saunki. Kato, se valoista pois. Se pitäis tikkaa teille. Vittu sick. 1v4. Mitä tapahtuu? No niin, se loppuu siihen. Tää loppuu tähän. Eiks tää nyt joo, tää taitaa pienentyä loppuun asti. Kumpi kuolee eka? Eiks se oo katolla? Se pitäis olla katolla. On. Tai ainakin oli. Ei muuta kuin keskikohtaa hettimään. What? Missä se oli? Aaaa! Oliko se alueen ulkopuolella vielä? Ei, ai hitto. Ai harmi. Siinä istuu ja on. Mulla on... Huutin, mitä se vaan vittu, enemmän se liikkuu tossa vedessä. Joo. Entä enää vaan on. Tossa. Tossa, tossa, ammu, ammu, ammu. Otetaan se voitto. Heveni pus, tai ei, ei heveni vaan. Heveni. Ei voi heveni. Onks se sun perä? En mä kuule sen askelia. Avaa korvat. Oi oh, idiot. Idiot. Kyllä ois ollu aikaa. Nice. Ei ollu B:llä. Mika, puskee sua päin. What the fuck? Ruski power. Okay, hei, kaks lobby. Meillä on pommi taas. Tule selkää, tule selkää. Tämä on aikaa. Sitten quickscope. Siinä. Ei näkynyt. Mä kuiks kuvasin sen. Otin Xenoblade, voin näyttää sen. Oo, oh, melkein triple! Olla hessu. Nättii. Vitun nättii. Mitä helvettiä? Miro, mennään pizzalle. Kahden pelin jälkeen. Pizzalle vittu. Mä tarjoan. Uuu! No niin, mennään heveni yks. Jäi heveni. Plant, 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 plant. Auto jäi. Sorry. Kukli, kukli. Oli vittu! Fuck this bitch. Fuck. True rage. Ulos kaikki tullu. Kato vaan se. Sai default, default. Vitun hyvä. Vituttaa. Vitun kova. Eeppinen inspekta. Ja midi. Ei. Mitä vittua? Tapas se. Heikko. Kuolikos. Ei oo sit
pläntitty sulle sortti. Mene. Sait ja yks on pika truk. Headshot jäi B:ltä. Avikka meidän saat. Pistäminen. Joo. Mitä sä puhut sitä? Rotuja? Niin. Kaikki. Vähän käy. Niitä näitä. Timosen siivous Oy. Eve. Siis se on valkoinen paketti joutu tänne haurukkaan. Info from God, I see me. Miten se huippasit? Me vaan defuut kirjallisesti. Literal. Just defuus the ball. Pikka, älä lopeta. Pikka. Tää on hyvä. Joni, helppo. GG pois. Mitäköhän mieltä sä oot tosta äänestä? Ne on taas clear helppo. Ei oo. Ei oo. Yks niistä yks HP. Yks tulee selkään myrrä. Ja se on vittu lovi. Pikaa siel toisella puolella. Chillaa! Juokse. Se juoksee nopeammin. Nyt paala säkkiä, niin kuulet räjähdyksen. Joo, B-saitille. No okei, kaikki mitä mä en tappa, mä saan assisteja. No niin, hyvä, että pelastit, hyvin pelattu. Tylleikka skin. You probably like some drive hybrid. I had extra free. Haha. 14. Oi vittu.